Tami, annatko nopeat kommentit Susirajan punamustille pelistä? Hieno kiekkopeli oli paljon tiukemmin, mitä numerot näyttää. Häikäs hyvä Rautiolo ja meidän molarit tuli heilut parhaimmillaan tänään. Ja sitten nämä neljä tuomaria on tosiaan sopiva, että pelattiin niin 5-9 koko peli. Joo, sitä me oli katsoa paljon asiaa tuomareille. Tuntuko, että... Eka jäähyt oli tasainen huippumatsi, eka erä jäähyt 3-0. Mulla on tämä liigan nopein teknisin joukkue, joka ei jumalauta lyö nyrkillä päähän eikä heilu tuolla noin. Koko paska lähti siitä, kun Vainiolla veti se, oliko se nyt teidän jakolyysi. Veti nyrkillä päähän, 2 zebraa siinä 2 metrin päässä, ei uskalla viheltää, piste. Oho, kiitos.